hei tiedätkö, lopeta tehtävässä toiseen juoksentelu. Siitä ei ole mitään hyötyä. Sä et ole yhtään sen tehokkaampi, vaan siitä tulee vaan kiireen tuntua ja sähläämistä. Ja mikään ei oikeasti valmistu kunnolla tai edisty. Nyt sulla on lupa lopettaa juoksentelu ja valita tilalle tyylikäs, ammattimaisempi, hitaampi kävely. Sellainen kävely, jossa sä ehdit rauhassa suunnitella, mitä sä oikeastaan oot tekemässä ja miksi. Se näyttää myös ulospäin ammattimaiselta ja itsevarmalta, koska minnekään ei oikeasti ole kiire ja säntäilyllä saadaan vaan enemmän säntäilyä aikaiseksi. Entä jos sä voisitkin tuntea, että sulla on yhtäkkiä kaikki aika ja rauha maailmassa, tehdä asioita kotona ja töissä rauhassa, ajatuksella, tuntee onnistumisen kokemuksia ja flowta. Kuinka hyvältä se tuntuiskaan. Entä jos sä voisit kehittää sun omaa kykyä rauhoittua ja taitoa suunnitella ja luoda samalla niin kuin sujuvaa arkea. Tiedätkö mitä? Se on mahdollista myös mun kanssa, eli valmentajana voin tukea sua tällaisessakin muutoksessa. Laitathan mulle pian viestiä. Moi moi!